Suomalaista ruokaa ja elintarvikkeita arvostetaan niiden turvallisuuden takia. Ruoka- ja elintarvikkeiden puhtaus ei synny itsestään, vaan siihen päästään monen eri osatekijän kautta. Yksi tärkeimmistä on terve ja tautivapaa kotieläinkanta, josta Suomi voi olla syystäkin ylpeä, mutta miten tähän kaikkeen on päästy? Pitkäjänteisen viranomaistoiminnan ja elinkeinon aktiivisen panostuksen avulla on eläintautitilanne Suomessa pystytty pitämään hallinnassa poikkeuksellisen hyvin. Suomalaisen eläinaineksen terveydentila on hyvä, mikä voi kuitenkin helposti muuttua, ellei ennaltaehkäisevään terveydenhuoltoon panosteta. Erinomainen esimerkki on salmonella, joka on onnistuttu pitkäjänteisellä työllä pitämään koko elintarvikeketjussa erittäin alhaisella tasolla. Euroopan unioni on tuonut monenlaisia muutoksia kotieläintuotantoon ja koko elintarvikeketjuun. Vapaan kaupan ja tuotantorakenteen muutoksen myötä riskit ovat kasvaneet ja vastuu siirtynyt elinkeinolle. Tästä syystä perustetun eläintautien torjuntoyhdistys ETT ry:n tehtävänä on ohjeistaa eläinten ja rehun tuontia tuojan tukena siten, että tautiriskit ovat hallinnassa. Toisena oleellisena tehtävänä yhdistyksellä on kotieläinten kansallisen terveydenhuollon koordinaatio yhteistyössä tuottajien, viranomaisten ja muiden sidosryhmien kanssa. Tilatason terveydenhuollon apuvälineenä käytetään reaaliaikaisia seurantajärjestelmiä, eli Sikavaa ja Nasevaa. Viime aikoina maataloustuotanto, etenkin kotieläintuotanto, on ollut muutoksen kourissa ja sillä tavalla, että sairastumiselle altistavat tekijät on lisääntynyt jatkuvasti. Tuotanto on erikoistunutta, tuotanto on ketjuuntunutta ja yksikkökoko on suurentunut. Jos ajatellaan sairastumiselle altistavia tekijöitä, niin ne on se, että tulee uusia taudinaiheuttajia tilalle, taikka jostain syystä tilalla jo olevien taudinaiheuttajien määrä nousee, esimerkiksi stafylokokit, kolit, streptokokit, sellaiset bakteerit, joita siellä normaalistikin esiintyy. Tai kolmas asia, joka meille suomalaisille kotieläintiloille voi ollakin se akilleen kantapää, on se, että meillä on eläinten vastustuskykyyn liittyvät asiat ei ole kunnossa. Tai jollakin lailla eläimillä ei ole mahdollisuus ylläpitää hyvää vastustuskykyä. Eli jos tätä käännetään, niin se, että pystyttäisiin eläimet pitämään terveenä, niin se on taas nämä kolme asiaa. Eli estetään uusien taudinaiheuttajan tulo tilalle, vähennetään jo olemassa olevien taudinaiheuttajien määrää, ja kolmas asia on se, että pyritään ylläpitämään ja parantamaan eläinten vastustuskykyä. Tilan kannalta ongelmallisia asioita, tämmöisiä tuotannon tuluppia, sairastumiselle altistavia tekijöitä, niin niitä siellä yhdessä eläinlääkärin kanssa käydään läpi ja jokainen tuottaja tuntee omalla tilallansa ne riskitekijät, olipa kyseessä sitten sairastumiselle altistavat tekijät tai eläinten hyvinvointiin vaikuttavat tekijät. Seuraavaksi ETT ry:n 10 ohjetta, jolla tuottaja voi itse vaikuttaa eläinten terveyteen. Tuontieläimet tutkitaan vapaaehtoisesti ETT:n ohjeiden mukaisesti tarttuvien tautien varalta. Eläimet pidetään sekä lähtömaassa että kotimaassa eristyksessä, jonka aikana voidaan selvittää mahdolliset piilevätkin tartunnat ja tehdä tarvittavat muut toimenpiteet, kuten loishäädöt. Tuojatilalta edellytetään rekisteröitymistä Nasevaan tai Sikavaan. Kotimaan eläinkaupassa tuottajan kannattaa vaatia naudoilta terveystodistus ja voimassa oleva salmonella-todistus. Terveystodistuksen voi korvata Nasevasta saatavalla terveystilannetulosteella. Sikaloihin uudistuseläimet hankitaan Sikavan erityistasolle kuuluvilta tiloilta. Siitoseläimiä tilalle tuotaessa suositellaan eristyksen käyttöä. Lihasikaloihin välitysporsaat hankitaan terveydenhuollon kansalliselle tasolle kuuluvista porsastuotantosikaloista. Siipikarjan jalostusaines tuodaan Suomeen vain päivän vanhoina untuvikkoina tai munina. Untuvikot tuodaan 12 viikon karanteeniin, jonka aikana ne tutkitaan merkittävimpien siipikarjatautien varalta. Kotimaassa untuvikot ja nuorikot on syytä hankkia vain terveydenhuollon kansalliselle tasolle kuuluvista yksiköistä. Lastaustila helpottaa työtä ja vähentää tautiriskejä. Tuli lastauskopit sitten kanssa heti seuraavan syssyyn sitten, että ne täytyy saada, ettei voi enää sitten antaa, vaikka mekin tuotiin ne aina tuohon possutulos, mutta kuitenkin, että se on sitten vielä varmempi kuin lastauskopit.
No kyllä se melkein se lähtee varmaan kohta tulemaan takaisin, koska ajattelen sen, että mäkin nostelin ne possut aina, nostin hänelle karsinasta ja hän otti vastaan ja pistettiin vaunuun ja lykättiin pois, niin ne jäi jo kaikki pois. Että niin ruumiillisestikin se on niin paljon helpompi se homma. Lastaustilojen käytöllä voidaan vähentää ulkopuolisten kävijöiden määrää eläintiloissa ja estää mahdollisten taudinaiheuttajien leviäminen. Talon oma väki siirtää eläimet lastaustilaan ennen eläinkuljetusauton tuloa. Eläinkuljetusautolla tulee olla esteetön pääsy lastaustilan ovelle. Tilan tulee olla helposti puhtaana pidettävä. Lastausalue puhdistetaan ja tarvittaessa desinfioidaan välittömästi eläinkuljetusauton lähdettyä. Eläinkuljetusauton kuljettajat eivät käy varsinaisella kasvatusosastolla. Asianmukaisesta lastaustilasta kuljettajat voivat omatoimisesti hakea sinne siirretyt eläimet, mikäli talonväki ei ole paikalla. Välitysporsaat ja lihasijat siirretään ennakolta lastaustilaan tai vaunuun. Tila mitoitetaan niin, että kaikki noudettavat eläimet mahtuvat siihen kerralla. Sikalan ilmastointi pysäytetään lastauksen ajaksi, jottei korvausilman mukana tule mahdollisia taudinaiheuttajia auton kuormatilasta. Nautatilalla, jolla ei ole lastaustilaa, tuottaja siirtää itse välityslasikat ja teuraseläimet ovelle, mikäli mahdollista. Turhaa liikkumista ruokintapöydällä tulee aina välttää. Rehujen ostossa, käsittelyssä ja varastoinnissa tulee huomioida niihin sisältyvät tautiriskit. Salmonella-bakteereja voi kulkeutua elintarvikeketjuun esimerkiksi eläinten rehun kautta. Riskinä voivat olla tuontirehut, koska EU:ssa hygieniavaatimukset ovat alhaisemmalla tasolla kuin maassamme. Rehujen saastuminen salmonellalla on tilallakin mahdollista kuljetuksen ja varastoinnin aikana. Syynä ovat yleensä villilinnut ja jyrsijät. ETT ry on kehittänyt yhteistyössä rehun valmistajien ja maahantuojien kanssa niin sanotun positiivilistan, jota julkaistaan alan lehdissä. Positiivilistalle pääsevät vain ne, jotka sovittujen vaatimusten mukaisesti kontrolloivat kaikki maahantuomassa rehut ja niiden raaka-aineet salmonellan varalta. Kotimaan rehun valmistuksessa yrityksellä on oltava laadunvarmistussuunnitelma, johon on kirjattu keskeiset hygieniatoimenpiteet. Listalle pääsy edellyttää myös kuljetuskaluston ja varastojen hygieniaa koskevia laatusopimuksia. Rehut on syytä ostaa vain niiltä yrittäjiltä, jotka ovat positiivilistalla tai varmistaen, että ne on kotimaassa tutkittu salmonellan varalta. Rehun säilytykseen käytettävien siilojen ja säiliöiden puhtaudesta on huolehdittava. Kostuneessa rehussa, salmonellalla ja muilla taudin aiheuttajilla on hyvät edellytykset lisääntyä. Eläinsuojiin tulee päästää vain pakolliset kävijät, joita ovat esimerkiksi eläinlääkärit, lomittajat, seminologit ja tuotantoneuvojat. Talon omia asianmukaisia suojavaatteita ja jalkineita käytettäessä tartuntojen leviäminen pihamaalta tuotantotilaan sekä tilalta toiselle estetään. Tautisulku on helposti toteutettava tautien leviämisriskiä vähentävä ratkaisu. Eläinsuojassa kävijä vaihtaa tällöin ulkovaatteet ja jalkineet eläintilossa käytettäviin suojavaatteisiin ja jalkineisiin siirtyessään korokkeen yli. Jos tilallasi käy ulkomaisia vieraita tai työntekijöitä, noudata erityistä huolellisuutta ja varovaisuutta. Vaadi ulkomailta tultaessa 48 tunnin säännön noudattamista sekä edellytä saunomista ja vaatteiden vaihtoa. Kunnolliset jalkineiden, käsien ja työvälineiden pesumahdollisuudet edesauttavat ratkaisevasti tautien vastustuksessa. Kävijöille varataan käsien pesua varten lämmintä vettä, pesuainetta ja puhdas pyyhe. Maitoauton kuljettaja on toistuva kävijä tilalla, hänen kulkureittinsä on pidettävä puhtaana. Asianmukaisesti hoidettu desinfiointiallas vähentää taudinaiheuttajien leviämistä jalkineiden välityksellä tilalta toiselle. Jokainen on lomansa ansainnut. Vierailtaessa ulkomaisilla eläintiloilla pukeudutaan kertakäyttöisiin suojajalkineisiin ja vaatteisiin. Matkan jälkeen tulee pysyä poissa eläintiloista vähintään 48 tuntia virustautien leviämisen estämiseksi. Saunominen sekä matkalla käytettyjen vaatteiden pesu ja kenkien desinfiointi on ehdottoman tärkeää. Älä tuo tuliaisiksi eläinperäisiä elintarvikkeita tai metsästyssaaliita.
Muiden kotieläinten paikka ei ole tuotantotiloissa. Koiria ei tule päästää niihin ja kissojakin vain kohtuullinen määrä hiirien ja rottien hävittämiseksi. Haittaeläimet voivat toimia taudin levittäjinä, joten tilalla tulee toteuttaa suunnitelmallista tuhoeläinten torjuntaa sekä tuotantotiloissa että rehuvarastoissa. Rehut on aina suojattava linnuilta ja jyrsijöiltä. Jos tilalla harjoitetaan turkistarhausta, on syytä noudattaa erityistä varovaisuutta. Tarhalla käytetään eri jalkineita, suojavaatteita ja työkaluja kuin muissa eläintiloissa. Tuotantotilojen yleisestä hygieniasta huolehtiminen tarkoittaa taudinaiheuttajien määrän alentamista sellaiselle tasolle, että eläimet eivät sairastu. Taudinaiheuttajat viihtyvät kosteissa ja likaisissa tiloissa. Erityisen tärkeää hygieniasta huolehtiminen on poikkimisen, porsimisen ja vieroituksen yhteydessä. Eläinsuojassa on tunnistettava kohdat, missä lannan tai eläinten ja toisaalta rehujen kuljetusreitit risteävät ja pidettävä ne puhtaina. Sikaloissa, vasikkakasvattamoissa ja kanaloissa on pyrittävä kertatäyttöön. Ikärakenteeltaan yhtenäisen eläinaineksen vastustuskyky on parempi, lisäksi tilat voidaan erien välillä puhdistaa ja antaa kunnolla kuivua. Osastointi sikaloissa, kanaloissa ja lihanautakasvattamoissa vähentää tartuntapainetta ja helpottaa infektioketjun katkaisua. Ilmastointi on säädettävissä osastoittain, jolloin kullekin ikäryhmälle voidaan luoda sopivat olosuhteet. Itsestään kuolleiden ja tilalla lopetettujen eläinten hävittämisestä huolehditaan määräysten mukaisesti. Raadot toimitetaan joko raadon keräilyn kautta hyväksyttyyn laitokseen tai keräilyalueen ulkopuolella haudataan asianmukaisesti. Varastointi pyritään toteuttamaan niin, että raatojen lämpötila pysyy alle 8 asteessa. Itsestään kuolleista eläimistä on pidettävä kirjanpitoa. Eläinten vastustuskykyä voi parantaa monin tavoin. Riittävällä ilmanvaihdolla, kosteuden ja vedon vähentämisellä sekä pehmeällä ja kuivalla makuualustalla vahvistetaan vastustuskykyä. Tarjoamalla mahdollisuuksia lajille ominaiseen käyttäytymiseen vähennetään eläinten kokemaa stressiä ja sairastumisalttiutta. Eläintiheyden nousu ja eri-ikäisten eläinten pitäminen samassa ilmatilassa heikentävät vastustuskykyä ja altistavat sairastumiselle. Oikea eläinviran suunnittelu, osastointi ikäryhmittäin ja tuotantovaiheittain sekä osastojen kertatäyttöisyys mahdollistavat yhtenäisen vastustuskyvyn kehittymisen. Tämä on huomioitava jo rakennussuunnittelussa. Sikaloissa eläimet rokotetaan sikavan suositusten mukaisesti. Siipikarjaa rokotetaan terveydenhuollon rokotussuositusten mukaisesti. Tee eläinlääkärisi kanssa kansallinen etuterveydenhuoltosopimus ja liity kansalliseen eläinterveydenhuollon seurantajärjestelmiin Nasevaan tai Sikavaan. Terveydenhuoltokäynneillä käydään läpi eläinten sairastavuutta, olosuhteita, taudilta suojautumista ja jäämähallintaa. Eläinlääkärin säännöllisillä terveydenhuoltokäynneillä laaditut dokumentit sekä mahdolliset laboratoriotulokset löytyvät tilan tunnuksilla Nasevan ja Sikavan rekistereistä. Siipikarjan terveystarkkailua suositellaan kaikille isovanhempais- ja vanhempaispolven parville. Eläinten terveydentilaa ja käyttäytymistä on tarkkailtava päivittäin. Mikäli tilalla esiintyy tarttuvien tautien oireita kuten yskää, ripulia, siipikarjalla muninnan laskua, rehun tai vedenkulutuksen vähenemistä, otetaan yhteyttä eläinlääkäriin. Tartunnoista ilmoitetaan myös teurastamolle, meijerille, munapakkaamolle sekä keinosiemennys-osuuskunnalle sekä muille tahoille, joiden on tärkeää saada tieto tartunnan leviämisen estämiseksi. Sairaudet ja poistojen syyt sekä hoidot kirjataan mahdollisuuksien mukaan sähköisesti tuotantoseurantaohjelmiin tai Nasevaan ja Sikavaan. Oikealla ja tasapainoisella ruokinnalla ja huolehtimalla riittävästä vedensaannista parannetaan eläinten mahdollisuuksia tuottaa tehokkaasti ja pysyä terveenä. Tautien torjunta ei välttämättä vaadi suuria investointeja. Oikea asennoituminen päivittäisiin rutiineihin ja jatkuva valppaus parantavat tilasi tautisuojaa nopeasti ja pysyvästi. Jokaisen eläintuojan kannattaisi omaa etuaan ajatellen olla huolellinen ja varovainen eläintuonnissa. Meillä on Suomessa hyvä tilanne eläintautien suhteen ja mitä terveempänä eläinkanta saadaan pidettyä, niin sitä paremmat markkinointimahdollisuudet meillä on ihan vientiäkin ajatellen. Ja siihen ei tarvita kuin yksi varomaton ja huolimaton eläintuonti.
ja koko maan eläinten markkinatilanne saattaa romahtaa. Siinä täytyy nähdä hiukan enemmän vaivaa ja muutama satanen enemmän kustannuksia, jos tekee asialliset terveystestit, mutta pitkällä tähtäyksellä se tuotto voi olla huomattavan suuri.